Heipä vaan hei. Tämä on kyllä niin loistava ohjelma, niin ajattelin tehdä tämmöisen pienen mainosbuffin tästä, niin pystyy oman kännykän kappaleita soittaa tai sitten hakea tuolta Google Drivesta tähän ohjelmaan aina ne taustat tai Dropboxista ja muusta. Tässä tapauksessa mä oon laittanut kaikki noiden oppilaiden taustat tuonne Google Driveen ja ihan kirjoittaja löytyy sieltä sitten kaikki taustat eri soittimille ja muuta. Niin nyt valitaan tuosta vaikka Disney on toi Circle of Life. Ja kuten huomataan, niin aika hyvin se osaa sitten hidastaa myös. Tuossa on liian nopea tempo, joku biisi vielä. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos haluaa tehdä transponointiharjoituksen oppilaan. No joo, vitsi. Mutta sitten jos esimerkiksi on vaan trumpetin taustanauhoita ja haluaa sitten, että käyräkorvalla esimerkiksi soittaa, niin tässä on aika hyvä tää transponointi-ominaisuus myös. Ja aika hyvin tää puoleen tempoakin nappaa tänne, että kyllä tästä vielä tolkun saa. Tällähän pystyy myös tekemään loopeja sitten. Itse mä oon käyttänyt tätä myöskin, jos pitää transkriptioita tehdä jostain soolosta tai sitten haluaa harjoitella jotain sooloa niin kun oma artisti sen mukana, niin sitten pystyy myös etenkin tätä käyttää. Mä itse asiassa hain tän taustan ihan suoraan Spotifysta, eli pystyy Spotifystakin hakemaan tähän softaan noita biisejä. Et se on niinku todella kätevä. Ja sitten myös ihan videoleikkejä tai mitä tahansa. Tää on kyllä hyvä softa.